Moi, mä oon Luka, mä oon Suomesta, Helsingistä. Mä oon nyt kohta kuukauden ollut täällä St. Louisin Chaminades koulussa. Ja toistaiseksi kaikki on tosi hyvin, koulu on lähtenyt hyvin käyntiin. Kaikki, vaikka vähän uutta kaikki, mutta silti kaikki oppii tosi nopeasti. Koulu on hyvä, urheilu on hyvä, koulu ja no mun tapauksessa lätkä on tehnyt tosi hyvää yhteistyötä. Ja kaikki kyydit järjestyy, ruokaa hyvää, ihmiset on mukavia. Jos ikinä vaan on mikään mahdollisuus lähteä tällaiseen juttuun, niin kyllä mä ainakin Chaminadea voin kaikille suositella.